Teenänen haluaa, että se tulee justiin askelmerkelle ennen kuin vetopaikka hukataan. Landbom, pelaa pitkään vaan. Ja kääntää maalille! Tuto tekee maalin! Kyllä! Se on Iiro Vehmonen, joka hyppää. Kiipääkö sitä Brexenet? Tämä äijähän on todellinen eläin! Katsoako, hän on kuin nuori Rocky Balboa, kun hän ottaa kupittaan haltuun. Hän on Turun uusi Rocky Balboa. Hän tuulettaa edelleen. Tämä